kiitos tosiaan Tiialle. Me ollaan täällä Eevan kanssa nyt molemmat, mutta me ollaan jaettu tämä niin, että mä puhun tässä aluksi ja Eeva sitten loppupuoliskossa. Ja ensin pohditaan varautumisen taitoja, mitä taitoja tarvitaan ja vähän, että miksi pitää varautua. Ja sitten Eevalla on sitten loppupuoliskolla aiheena mielen kotivara, eli sitten miten siellä henkisesti sitten kriisissä esimerkiksi voisi jaksaa ja miten sitä voisi jo ennakoida etukäteen, eikö vaan? Kyllä. Mä haluan tässä kohtaa kiittää myös mun puolesta sekä teitä läsnäolijoita siellä kuulolla ja Tiiaa myöskin alustuksesta. Ja mun osio sitten tosiaan Emmin jälkeen. Mä oon tosiaan Emmi Tuovinen ja tullaan Eevan kanssa molemmat Marttaliitosta ja olen siellä kehittämispäällikkönä ja ruoka- ja ravitsemusasioita ihan päätyökseni teen ja sitten jonkin verran myös tätä varautumispuolta on mun toimenkuvassa ja tietenkin sieltä kotivaran näkökulmasta, mutta jonkin verran sitten myös vähän laajemmin täältä taitojen näkökulmasta ollaan nyt meillä Martoissa tätä varautumisteemaa jäsennetty. Martat on kotitalousneuvontajärjestö, joka on varmasti teille kaikille uskon, että tuttukin. Ja ollaan jo yli 120-vuotias organisaatio ja meillä on tämä marttailuyhteisö, eli meidän vapaaehtoiset Martat, ja sitten tehdään myös ammatillista kotitalousneuvontaa. Tässä on ihan tälleen lyhyesti, että tiedätte, mistä tullaan ja miksi näistä näkökulmista puhutaan, mistä puhutaan. Eli meillä on 40 000 Marttaa ja he toimii ympäri Suomen sitten paikallisyhdistyksissä, jotka muodostaa meidän alueelliset Marttapiirit, ja me tullaan Eevan kanssa sitten täältä keskusjärjestön eli liiton puolelta. No, miten sitten ollaan tätä varautumista jäsennelty ja pohdittu, niin me nähdään, että toivon ja toiminnan ylläpitäminen on ihan tosi tärkeää kaikissa poikkeavissa tilanteissa, joita meidän arjessa on isompia ja pienempiä joko siellä omassa arjessa tai sitten laajemmin yhteiskunnassa ja maailmassa, niin kuin nytkin ollaan saatu seurata monenlaisia tilanteita tässä viime vuosina. Ja me ajatellaan niin, että arjen hallinta on edellytys sille omatoimiselle varautumiselle ja siihen kohta palataan vähän tarkemminkin. Ja että sitten erilaiset taidot parantaa kykyä varautua ja näitä taitoja me sitten neuvotaan ja opetetaan ihmisille paljon. Me ollaan tässä varautumisessa mukana myös sit viestintäkanavien kautta, että meillä on aika paljon näiden Marttojen lisäksi myös yleisöä, jotka sitten seuraa ja myös kyselee paljon varautumiseenkin liittyvistä asioista, niin meidän viestintäkanavien kautta sitten myös ollaan mukana tässä. No mutta sitten itse asiaan. Meillä kaikilla on aika paljon taitoja, jotka auttaa meitä varautumaan, ja ne voi olla itse asiassa yllättävänkin arkisia taitoja, tai sitten meillä voi olla jo teillä monilla varmasti hyvin semmoisia spesifiäkin taitoja, jotka liittyy siihen varautumiseen. Ja nyt ehdotan, että mieti, mitä taitoja sinulla on, jotka ajattelet, että auttaa sinua varautumaan erilaisiin poikkeaviin tilanteisiin. Kirjoita itsellesi vaikka ihan paperille tai puhelimen muistiin ylös tai sitten tuonne chattiin, jos haluat jakaa, niin sinnekin voit kirjoittaa. Eeva niitä siellä voi lukea ja voitte lukea toistenne, jos innostutte kirjoittamaan itseen tällä hetkellä, kun jaan tätä näyttöä, niin pääse sitten näkemään niitä teidän kommentteja vielä, mutta voin katsoa ne myöhemmin. Mutta voit toki kirjoittaa ihan vaan itselle ja jäsennellä nyt niitä omia ajatuksia siitä, että mitä taitoja. Ja sitten tässä kun luento etenee, niin voit lisätä sitä mukaan, kun tulee sellaisia taitoja mieleen, joita hoksaat, että oikeastaan tämäkin taito mulla on ja tämäkin liittyy varautumiseen, niin voit tehdä itselle sellaista karttaa, josta voit sitten aina palatakin tarpeen tullen, kun haluat, niin miettimään, että mitkä taidot sinua auttaa. Mulla on sellaisia taitoja, joita itse ajattelen, että auttaa varautumaan, on ainakin se, mulla on hyvät ruoanvalmistustaidot, osaan tehdä monenlaisista raaka-aineista ruokaa, niistäkin, mitkä ei ole siellä jokapäiväisiä meidän arjessa, ja se on yksi sellainen taito, jota ajattelen, että auttaa sitten tilanteissa kuin tilanteissa.
tähän on listannut nyt semmoisia, joita ollaan meillä Martoissa ajateltu, että jotka on niitä tärkeitä taitoja. Tässä ei ole kaikki suinkaan. Varmasti keksitte itse vielä monia muitakin, mutta tietenkin toi 72 tuntia varautumissuositus on teille tuttu, ja siellä on jo monia taitoja, jotka liittyy tietenkin ihan siihen, että osaa sen 72 tuntia, ikään kuin se suositus on tuttu, niin sitä voi pitää varmasti yhtenä taitona, ja osaa sitä kautta varautua sit jo tosi moniin asioihin, että se on jo tosi isokin taito ja semmoinen voimavara, jos se suositus on tuttu ja sen sisältöjä on pystynyt siellä omassa kodissa laittamaan kuntoon. Siellähän yksi kokonaisuus on kotivara, ja se on meille Martoille myös hirmu tärkeä. Eli se, että on tämmöinen taito pitää yllä sitä kotivaraa, niin se on yksi tärkeä taito. Sitten mulla on muutama sana siitä kotivarastakin vielä tuossa myöhemmin. Sitten jos on taitoa kerätä villiyrttejä ja luonnontuotteita, sieniä, marjoja, ne on sit myös yksi tärkeä taito, ja ensi viikon webinaarin aiheena itse asiassa onkin nuo villiyrtit ja luonnonyrtit, jotka tulee meidän Uudenmaan sitten Aino niistä kertomaan, eli jos innostutte, niin tulkaa kuuntelemaan sitäkin, siellä varmasti voi myös tätä taitoa sitten kartuttaa. Myös ruoan kasvattaminen itse, pihalla tai laatikkoviljely, tai jopa ihan parvekkeellakin, että oppii sitä kasvattamista, niin voisi olla semmoinen taito, jota ehkä voidaan joskus jossakin poikkeusoloissa tarvitakin. Toki se on myös hyvä harrastus näin, vaikka ei olisi mitään poikkeavaa tilannetta. No ne perusruoan valmistustaidot, säilöntä on hyvä taito. Sitten ihan tämmöisiä taloustaitoja, että pystyy varautumaan taloudellisesti erilaisiin tilanteisiin ja se oma talous pysyy hallinnassa ja on vähän sitä käteistä kotivarassa ja niin edelleen, niin ne on myös tärkeitä taitoja. Nyt on sinne 72 tuntia suositukseenkin nostettu tuo medialukutaito esille, eli sen tiedon oikeellisuuden arviointi ja kriittinen suhtautuminen sitten kaikkeen siihen tietotulvaan, mitä meillekin koko ajan on, niin on tärkeää ihan arjessa, mutta toki sitten kaikissa poikkeavissa tilanteissa myös. Et se on tärkeä taito. Myös kyky oppia uutta on mun mielestä yksi ihan tärkeimpiä taitoja myös varautumisen näkökulmasta, että pystyy omaksumaan uusia taitoja. Se voisi olla myös korjaamista, kunnossapitoa, erätaitoja, luonnossa liikkumista ja niin edelleen. Toivottavasti olette saaneet sinne ja ehkä tästä jonkun uudenkin virikkeen. Ja jos innostutte, niin jakakaa ilman muuta sinne chattiin myös näiden ohella, mitä taitoja teillä on, jotka auttaa varautumaan. Tässä ne oikeastaan kuvassa, mutta tässä ei taida olla semmoista, mitä äsken en maininnut. Niistä arjen perustaidoista tämä kaikki kuitenkin lähtee liikkeelle, että kotitalouden ne perustaidot mahdollistaa sen sujuvan arjen, ja se arjen, kuten ihan alussa sanoin, niin se arjen hallinta on lähtökohta sille omatoimiselle varautumiselle, että pystytään se 72 tuntia tai tarvittaessa pidempikin aika pärjäämään siellä omissa kodeissa, ja että pärjätään siellä myös vaikka ei olisi akuuttia tilannetta, mutta on näitä kriisejä maailmassa, jotka varmasti kuormittaa mieltä, mistä Eeva sitten puhuu lisää, niin että pärjätään näissä kaikissa muuttuvissa tilanteissa, niin se arjen hallinta on ihan älyttömän tärkeää, se, että se kodissa se arki on sujuvaa ja myös ehkä kestävää. Niin se on semmoinen niin kuin lähtökohta. No, nyt kun on tullut näitä poikkeavia tilanteita tässä koronapandemia ja tänäkin keväänä sota Euroopassa ja monia semmoisia meitä kaikkia huolestuttavia asioita ja aiheita on ollut, niin ainakin meillä Martoissa on huomattu, että tosi monelle tulee sellainen tarve toimia. Ja se on tietenkin kauhean hyvä, haluaa oppia uutta. Tämä koko webinaarisarjakin on varmasti lähtenyt siitä toiveesta, että ihmisillä on ollut kova tarve oppia uutta niin kuin liittyen varautumiseen ja jollakin tavalla rauhoittaa omaa mieltä ja olla avuksi ja toimia ja tehdä. Ehdotankin, että voit ehkä lukea ne sun omat taidot uudestaan, että millaisia sellaisia taitoja siellä on, että mitä voisit sit opettaa eteenpäin, koska sekin on yksi semmoinen tärkeä tapa toimia ja edesauttaa koko vaikka meidän yhteiskunnan toimintakykyä sitten ja mahdollisuutta varautua erilaisiin tilanteisiin, että
että opetetaan ja jaetaan sitä hyvää osaamista, mitä meillä kenelläkin on siellä omassa arjessa. Niin, toivon, että mietit, että mitkä on ne kohdat, mitä itse voisit sitten vaikka jollekin naapurille tai tuttavalle tai vaikka omalla työpaikalla opettaa ja jakaa eteenpäin. No, me ei mennä nyt sen enempää tähän kotivaraan, mutta kun se oli tuolla listassa, niin sen verran haluan siitä sanoa, että kun teistäkin moni, se on varmasti tosi tuttu teille, mutta on vielä paljon ihmisiä, joille se ei ole ihan niin kuin tuttua, niin itse vastaan työssäni myös aika paljon median kyselyihin tästä aiheesta, ja niistä kysymyksistä pystyy päätellä monesti, että ihmisillä tämä kotivara on vähän ehkä epäselvä, niin jos nyt mietit sieltä omista taidoista, että tästä voisit kertoa eteenpäin, niin kehotan aina muistuttamaan, että se on enemmän ajattelutapa kuin joku erillinen varasto. Että tämä on semmoinen harhaluulo, mitä edelleen kuuluu, niin sen halusin nostaa tähän. Nostin myös tämän omasta kokemuksesta ihan lyhyesti teitä muistuttamaan, että vesi puuttuu tosi monen kotivarasta, että jos sinulla on jo se vesi siellä osana kotivaraa, ja tässä Nastaiskusarjassa on ollut tästä kotivarastakin hyviä luentoja, jotka sieltä YouTubesta voi käydä katsomassa, niin niihin voit toki palata, jos nämä ei ole sinulle juuri tuttuja aiheita, mutta monelta puuttuu tämä vesi sieltä kotivarasta, että vaikka muuta olisi kunnossa ja ruoka olisi, niin tästä on myös tosi hyvä muistuttaa ja jakaa näitä taitoja ja vinkkiä ja muistutuksia sitten myös siellä lähipiirissä. No sitten oikeastaan vähän mennään tuonne pidemmälle tai laajempaan perspektiiviin vielä katsomaan sitä, että mihin oikeastaan pitäisi varautua, koska haluan johdatella teitä sitten vielä ajattelemaan sitä, että miten tässä arjessa se varautuminen näkyy. Nyt meillä monella on mielessä varmasti koronapandemia ollut ja uskon, että suurin osa meistä on varmaan joutunut joko eristykseen sairastuttuaan koronaan tai sitten alussa silloin jouduttiin karanteeniin, jos oli altistunut ja niin edelleen, niin on tullut sellaisia yllättäviä tilanteita olla siellä kotona ja se arki on muuttunut. Nyt tietenkin on ollut siitä lisäksi myös tuo Venäjän hyökkäys Ukrainaan, mikä on huolestuttanut meitä varmasti kaikkia nämä on varmasti muuttanut meidän ajattelua, mutta on edelleen paljon semmoisia ihan akuutteja häiriötilanteita, joita varten se semmoinen lyhytaikainen varautuminen on tärkeää. Että voi tulla niitä sähkökatkoja ja sairastumisia, jotain pieniä onnettomuuksia, mökin puu kaatuu tuulessa sähköjohdon päälle tai sen tyyppisiä mitä tahansa, jotka sitten nämä on niin kuin yksi asia, johon me ei pitää varautua. Tämmöisiin pienempiin arjen haasteisiin, jotka toki siinä hetkessä laittaa sen kotitalouden arjen vähän mullin mallin, tai voi laittaa, mutta sitten jos siellä on se kotivara ja vesi ja sillä tavalla asiat kunnossa, niin sitten ne muutaman päivän ihan varmasti pärjää, ja nämä on yksi osa tätä. Mutta sen lisäksi me ei pitäisi myös pitkällä aikavälillä pohtia tätä varautumista. Nyt jo olette varmasti seuranneet esimerkiksi ruoantuotantoa, jakeluketjuihin liittyvää tätä ruokakriisikeskustelua, että riittääkö ruoka ja kenelle ja kallistuuko ruoka kuinka paljon ja miten sitä on saatavilla ja niin edelleen, niin varmasti tämä on yksi isompi teema, että ruoantuotanto ja jakeluketjut monimutkaistuu edelleen, jolloin ne on alttiita myös häiriöille. Sitten ollaan tietoliikenteestä täysin riippuvaisia, samoin sähköstä. Palvelurakenteet muuttuu, väestö ikääntyy, ehkä myös ne tarvittavat käytännön taidot muuttuu. Et meillä on myös sillä tavalla koko ajan sitä muutosta, mihin ehkä olisi hyvä pystyä jonkin verran varautumaan. Yksi iso syy monelle näille asioille muutenkin tässä taustalla on tietenkin ilmastonmuutos, se, että ilmasto on lämmennyt tosi paljon ja niissä toive rajoissa ei ehkä taideta ainakaan ihan täysin pysyä, ja siihen ilmastonmuutokseenkin meidän pitäisi varautua. Ja mihin varautumista se sitten on? Se ilmastonmuutos voi aiheuttaa esimerkiksi merenpinnan nousua. No nyt ollaan huomattu, tai olette varmasti uutisista lukenut, että Euroopassakin on tosi kuumaa, Etelä-Euroopassa 40 astetta. Tulee muitakin äärimmäisiä sääilmiöitä.
sadot heikkenee, joka liittyy tuohon ruokaturvakysymykseen, josta mainitsin. Ehkä siellä voi olla pimeyden lisääntymistä ja tartuntataudit, joista meillä nyt on kokemusta kaikilla, kun ollaan täällä koronan kanssa eletty jo muutama vuosi. Tuhohyönteisiä kasvitauteja voi tulla ja niin edelleen. Tässä on joitakin esimerkkejä siitä, että mitä se sitten voisi, minkä tyyppisiä haasteita ilmastonmuutos meille voi tuoda. Ja tässä ei suinkaan ole tarkoitus nyt synkistää tätä kuvaa, vaikka toki tämäkin on iso huolenaihe, mutta oikeastaan kohta jätän teille sellaisen ajatuksen, mikä liittyy tuohon ilmastonmuutokseen, että pidän mielessä vaikka muutamia noita ajatuksia, että millaista uhkaa se meille tuo ja miten se sitten voisi meidän toimintaa tällä hetkellä ohjata. Siellä tuolla pitkän aikavälin varautumisessa, niin kuin miten siihen sitten voitaisiin vastata, niin jos siellä lyhyessä aikavälissä on se kotivara esimerkiksi ja ne taidot, niin tietenkin ne taidot on siellä pitkän aikavälin varautumisessa, mutta ne voi olla ehkä vähän uudenlaisiakin taitoja kuin mitä meiltä haasti on ollut. Täällä on mainittuna nyt nuo luonnonantimien hyödyntämiset ja kotivarat ja ne digitaidot ja kaikki, mitä osataan siinä muuttuvassa maailmassa sit toimia. Mutta myös ehkä se toimeentulo ja osaamista, siihenkin voi liittyä sellaista, mihin pitää varautua, kun katsotaan kohti tulevaa, että miten se oma osaaminen voisi olla osa ratkaisua suhteessa ilmastonmuutokseen ja vaikuttaako nämä kysymykset omaan työhön ja ne on myös teemoja, joita sitten sen pitkän aikavälin varautumisessa pitäisi meidän välillä aina pysähtyä pohtimaan. Mutta tämä on oikeastaan se syy, minkä takia halusin teille tästä näkökulmasta myös puhua, koska ennaltaehkäisy on parasta varautumista ja se pätee erityisesti tässä, kun katsotaan tätä varautumista vähän pidemmällä aikavälillä. On tietenkin asioita, joihin ei voida vaikuttaa, mutta on myös asioita, joihin voidaan ja siksi kannustankin miettimään, että mitä sinä voisit tehdä ilmastonmuutoksen hillitsemiseksi. Ja oikeastaan sinne, kun olet kirjoittanut niitä taitoja, jotka auttaa sinua varautumaan, niin uskon, että niissä moni taito on myös sellainen, jotka voi myös auttaa ilmastonmuutoksen hillitsemisessä ja semmoisen kestävän arjen elämisessä, että luonnossa liikkuminen ja luonnon antimien hyödyntäminen ja että osaa sillä tavalla myös hyödyntää ruuaksi sieltä luonnosta asioita tai tietenkin kuluttaa kohtuullisesti, joka on sitten sen talouden hallinnan ja semmoisten taitojen näkökulmasta tärkeää, niin ne oikeastaan liittyy tosi monet myös tähän, että yhtä aikaa kun varaudutaan ja kerrytetään niitä taitoja, jotka auttaa meitä pärjäämään muuttuvissa tilanteissa, niin yhtä aikaa myös sitten omalta osaltamme voidaan olla hillitsemässä myös sitä ilmastonmuutosta ja sitä kautta nämä kulkee niin kuin käsi kädessä nämä monet asiat, eli samalla kun ikään kuin varaudutaan, niin sit samalla myös luodaan sitä toivoa ja sillä omalla toiminnalla voidaan vaikuttaa. Itse ajattelen, että joskus tämä varautuminen saattaa olla aiheena vähän semmoinen jopa pelottava tai semmoinen huolta herättävä, kun puhutaan niistä uhkakuvista ja tulee niin kuin tosi ikäviä tilanteita, niin kuin nytkin tässä on ollut maailmassa, ja silloin se niin kuin mielikin saattaa mennä vähän sinne suuntaan, että huolestuttaa. Ja tietenkin pitääkin huolestuttaa, mutta yhtä aikaa voi sit ajatella, että se varautuminen on samalla myös sitä toimimista sit sen paremman ja kestävämmän tulevaisuuden eteen, että nämä ei onneksi sulje toisiaan pois. Sittenpä oikeastaan me päästään Eevan ääneen, kun päästiin tähän niin kuin nyt juuri tähän teemaan, että miten se mieli siellä pysyy mukana, niin Eeva jatkaa siitä näkökulmasta. Ja sitten kun Eeva on puhunut, jos teillä tulee kysymyksiä, niin sitten vastaan niihin myös ihan mielellään. Kiitos Emmi. Joo, mä oon tosiaan Eeva Honkonen Marttaliitosta myöskin ja toimin siellä kansalaistoiminnan asiantuntijana. Ja ehkä kerron omasta taustastani sen verran, että olen valtiotieteiden maisteri ja toimin siis Martoissa järjestöasioiden parissa. Ja tosi kiva olla kertomassa tämä meidän puheenvuoron loppuosa mielen kotivarasta. Se on sellainen termi, jota me ollaan Martoissa ruvettu käyttämään, koska yleisesti
puhutaan, tai Emmi on meillä oikeastaan ykkösihmisenä puhumassa siitä kotivarateemasta, ja sitten meidän mielestä on myös tosi tärkeää lisätä siihen henkisen hyvinvoinnin ja kriisikestävyyden ja resilienssin teemoja. Että miten me ihmiset pystyttäisiin yllättävissä tilanteissa jaksamaan henkisesti myöskin paremmin. Se jo itsessään, että me tiedetään noita esimasioita, mitä Emmi alkuun kertoi ruuasta ja juoman riittävyydestä, tai vaikka sieltä, mitä sinne 72 tuntia koulutuksen asioita käydään läpi, niin ne jo lisää itsessään mielen levollisuutta, kun tietää, että on rahaa kotona ja on ne perusasiat kunnossa. Mutta sen lisäksi mieli voi kuormittua reaktiona uuteen ja yllättämään. Viimeiset pari vuotta on olleet kaikille meille sellaisia, että kukaan meistä ei olisi varmastikaan osannut missään kohtaa ajatella tai 3 vuotta sitten, että mitä nämä seuraavat vuodet tulee pitämään sisällään hyvin erilaisia kriisejä, joihin me ei olla osattu ehkä varautua niinkään paljon. Onneksi sitä henkistä jaksamista me ollaan opeteltu läpi meidän koko elämämme, ja yhä edelleen me voidaan harjoitella sitä tästäkin eteenpäin. Ja normaali aikana nimenomaan me kasvatetaan sitä meidän kriisin sietokykyä, ja sitten se joutuukin ehkä koetukselle niissä yllättävissä tilanteissa, mutta niissäkin se yleensä kasvaa entisestään. Resilienssi on edellisvuosien sellainen trendisana, jota on julkisuudessa viljelty tosi paljon. Suomen kielessä se on jotenkin kankea, tosi etäinen. Resilienssi ei tarkoita meille itsessään yhtään mitään, toisin kuin englanniksi termi resilience on arkipäiväinen sana. Ja englannin kielessä siitä ei ole tullutkaan samanlainen ilmiö kuin Suomesta, että sitä on joutunut jotenkin konseptoimaan uudestaan ja miettimään, että mitäköhän se edes tarkoittaa. Suomen kielen semmoisia, mitä mä oon jotenkin ajatellut parhaimmiksi resilienssisanan synonyymeiksi voisi olla ketteryys, muutosjoustavuus tai kimmoisuus. Se on aktiivista suhtautumista elämän haasteisiin. Kaiken kaikkiaan resilienssi tarkoittaa sitä, että on kykyä pärjätä arjessa, jossa tilanteet muuttuvat ja eteen tulee odottamattomiakin haasteita. Resilienssin voi jaotella 4 eri tyyppiin. Ja käydään nyt kaikki neljä tyyppiä läpi. Ja sitten jokaisen dian lopussa on tuollainen kohta, johon mä oon kirjoittanut mielen kotivaraan. Se on sitä, että mitä me ajatellaan martoissa, että sinne mielen kotivaraan voisi lisätä, tai miten niitä asioita voisi harjaannuttaa omassa arjessaan. Jotta ehkä se oma resilienssikyky ja kriisinkestävyys ja henkinen hyvinvointi vähän paranisi. Paineensietokyvyllä tarkoitetaan vakautta, mutta siinä on myös sopivassa suhteessa joustavuutta. Sitä yleisesti esimerkkinä käytetään sellaista, että pitää olla vakaa tammi, että ihan sama minkälainen myrsky tai tuuli tuivertaakaan, niin tammi pysyy paikallaan. Mutta sitten me tiedetään, että jotkut sellaiset tuulen suunnat on vaan niin tiukkoja, että tammikin voi kaatua, ja silloin tarvitaan pajun joustavuutta. Joten hyvässä suhteessa pääasiallisesti vakautta, mutta sitten vähän myös sitä joustavuutta. Ikävien kokemusten kohtaamista ja niistä ylipääsemistä on paineensietokyky. Sitä on hyvä harjoitella ja sitä voi harjoitella samoin läpi elämän. Ja toleranssi, mikä on meille kaikille varmasti tosi tuttu ajatuksena, että toleranssi kasvaa sen myötä, mitä me tullaan tutuksi jonkun asian kanssa. Niin samoin paineensietokyky tai koko resilienssi isompana käsitteenä, niin kasvaa meidän läpi elämän. Siksi pienelle lapselle haasteet, joita tulee elämässä vastaan, ne ei saa olla sellaisia haasteita kuin aikuisten haasteet, koska se lapsi ei ole vielä, sen paineensietokyky ei ole kasvanut vielä niin suureksi, jotta se pystyisi vastaamaan niihin elämän haasteisiin. Ja me myös aikuisiällä jokainen meistä opettelee sitä paineensietoa ja sitä, että meidän resilienssi ja arjesta selviytyminen olisi koko ajan vähän parempaa. Sitten mitä me voitaisiin itse miettiä omassa arjessamme ja laittaa sinne mielen kotivaraan. Pysytään omissa päätöksissä. Tehdään sitä, mitä ollaan luvattu itsellemme ja samalla sille yhteisölle. Erimielisyystilanteissa muistetaan
tietynlainen joustavuus. Ja sitten jos tulee oikein haastava tilanne, vaikka riitatilanne, niin asian kohtaaminen on yleensä paljon helpompaa ja rakentavampaa kuin selän takana jupina. Toisena resilienssityyppinä on vastoinkäymisistä toipuminen. Ihmiselle on tosi luontaista palautua negatiivisista kokemuksista. Tähän liittyy sanonta, se mikä ei tapa, se vahvistaa, jota voidaan ajatella resilienssin kannalta, että se pitää paikkansa. Yleensä ei ole sellaista asiaa, josta ihminen ei jollain tavalla pääsisi eteenpäin. Meidän elämä muuttuu yleensä tavallisen tuntuiseksi, sitten kun me ollaan kohdattu joku ikävä hetki ja oltu hetken aikaa podettu sitä pahaa oloa. Ja sitten me huomataankin, että meidän resilienssi on kohentunut, mikä tarkoittaa seuraavassa samanlaisessa tilanteessa. Me tiedetään jo ehkä, miten me toimitaan tai minkälaisia tunteita me tullaan käymään läpi. Sinne mielen kotivaraan vastoinkäymisistä toipumiseen voi laittaa rutiineita, niitä arjen tuttuja asioita, jotka auttaa meitä tuntemaan siltä, että tämä on tavallista ja tavanomaista, ainakin joku osa elämää. Se auttaa meitä palautumaan. Yhteisön läsnäolossa on voimaa. Hyvä muistisääntö on se, että aina ei tarvitse sanoa mitään, vaan pelkästään hiljainen myötäeläminen on usein jo riittävä teko itsessään. Olla läsnä ja näyttää katsellaan, hymyillään tai pienellä kosketuksella olkapäähän. Tässä olen. Sitten kolmantena asiana, tee sellaisia tekoja, jotka lisäävät sinun pystyvyyden tunnetta. Eli sellaisia, jos sä tiedät ehkä olevasi etukäteen vähän jo hyvä, tai että sä tiedät, että nämä on sellaisia tilanteita, että pystyn handlaamaan sen. Ja samalla tosi tärkeä asia, että tee niitä sellaisten ihmisten kanssa, jotka antaa sulle luvan onnistua, ja sä et jännitä heidän edessään tai heidän kanssaan. Kolmantena tyyppinä vaikeuden kestäminen. Ihminen oppii elämään menetyksen ja kohdatun haasteellisuuden kanssa. Se ei siis tarkoita sitä, että jos me ollaan kohdattu haaste, että elämä muuttuisi samanlaiseksi kuin se on ollut sitä haastetta ennemmin. Mutta me ollaan mukautuvaisia, niin kuin se resilienssi voidaan käyttää synonyymiä muutos, joustavuus tai ketteryys. Me mukaudutaan uusiin tilanteisiin. Meidän ihmisten mieli on perusluonteeltaan selviytyjä. Ja haastavissakin tilanteissa meidän mieli muistuttaa niistä asioista, jotka on hyvin. Joinain päivinä ne hyvät asiat voi tuntua tosi pieniltä. Et mikä se nyt voikaan olla, hyvin keitetty kahvi tai auringonpaiste jossain kohtaa. Mutta toisena päivänä ne onkin tosi paljon isompia ja huomaakin, että kyllä elämä menee eteenpäin. Kaikkea ei tarvitse saada myöskään samanaikaisesti. Se on hyvä muistisääntö meille jokaiselle. Ihan ei tarvitse olla edes mikään haaste tai mikään muu elämän sen suurempi yllätyksellisyys edessä. Kun ne ottaa asiat ajallaan ja ajattelee, että kyllä sit seuraava hyvä asia tapahtuu joidenkin hetkien päästä. Me Martoissa tykätään myös kovasti puhua kohtuullisuudesta. Just siitä, että kaikkea ei tarvitse saada ja täytyy miettiä erilaisten, onko se sitten ilmastollinen kantokyky tai henkiset voimavarat. Mutta kohtuullisuudesta on hyvä pitää kiinni. Hyvyyttä on tunnistaa se, että tunteitakin voi olla kohtalaisesti ja että niiden täytyy ylläpitää tai jotenkin toimia niiden meidän voimavarojen sisällä, jotta me jaksetaan siinä omassa arjessamme. Mielen kotivaroa. Tee niiden omien voimavarojesi mukaan. Tee niitä asioita, joista pidät, jotka on hyviä siinä sinun arjessasi. Ole sinulle tärkeiden ihmisten kanssa tekemisissä. Rajaa ja säätele sitä, mitä kerrot itsestäsi muille. Ja anna toisten tehdä samoin. Ja tällä tarkoitetaan siis sitä, että vaikka tulisi aina välillä sellainen olo, että pitääköhän mut kertoa jostain asiasta enemmän, tai olettaako joku, että mä kerron itsestäni tai jostain haasteesta enemmän. Ei tarvitse. Se on samalla itsensä ja oman hyvän olon kunnioittamasta ja säätelemistä, mutta se on toisille sen mahdollisuuden antaminen. Mutta sitten samalla tee itsellesi ja niille lähi-ihmisillesi hyvää puhumalla niistä ajatuksista ja tunteista. Sä saat itse säädellä ja rajata, minkä verran puhut, mutta jotain kannattaa kertoa. Se luo yhteisöllisyyden tunnetta ja kuulluksi tulemista, mutta samalla myös kuuntelemista ja kertomista.
Viimeisenä resilienssityyppinä on fyysinen resilienssi. Meistä jokainen tietää, että ihminen on psykofyysinen kokonaisuus, joten meidän mielen hyvinvointi vaikuttaa myös meidän fyysiseen oloon ja päinvastoin. On tosi tärkeää ja onneksi ollaan viimeisten vuosien aikana etenkin kun ollaan tehty istuma- ja päätetyötä, tosi monet meistä paljon muistutettu, että nauti liikkumisesta, ei välttämättä liikunnasta tai urheilusta, jos ne ei ole sunnittuja, mutta liikkumista yksin tai yhdessä muiden kanssa. Pitkien istumahetkien, on ne sitten työpäiviä tai harrastusasioita tai telkkarin katsomista, jaloittele ja venyttele. Just ennen kuin aloitin tuon Emmin puheenvuoron aikana, niin pyörittelin vähän hartioita. Tuntuu, että ne rupesi jumahtamaan paikalle. Se on kaikille hyvä, ihan sama minkälaisessa tilanteessa onkaan. Ja hoida niitä oman kropan jumeja, esimerkiksi hieroen tai joogaten. Fyysinen hyvä olo vaikuttaa aika suoraan meidän henkiseen hyvinvointiin. Normaali-aikana, niin kuin mä sanoin heti alkuun, että normaali-aikana me voidaan parantaa meidän resilienssiä. Sitä muun muassa parantaa ihmisten keskenäinen luottamus ja yhdessä tekeminen. Yleensä tämä tarkoittaa sitä, että me tunnetaan toisemme. Se lisää luottamusta ja halua tehdä yhdessä. Tee niitä itselle mieleisiä asioita, jotka rentouttaa ja vie ajatuksia haastavien tilanteiden puolta. Muun muassa mikä tulee Venäjän hyökkäykseen Ukrainassa. Säätele uutisten lukemista ja asioiden miettimistä. Tieto on ihan tarpeellista, mutta tässäkin on hyvä pitää mielessä omat voimavarat. Ympäröivää maailmaa on hyvä tarkastella rationaalisen positiivisesta näkökulmasta. Se auttaa tai se tuo itselle sellaisen olon, että monet asiat on mahdollisia ja että ei tämä nyt niin huonoa kaikki ole. Syy-seuraussuhteita on myöskin hyvä miettiä sitä, että mikä on johtanut johonkin toiseen ja mitä voi tapahtua tästä eteenpäin. Tiedon palastelu auttaa meitä ymmärtämään pienempiä kokonaisuuksia ja sen pienen kokonaisuuden hahmottaminen on myöskin yksilölle yleisesti helpompaa. Pidä kiinni omasta jaksamisestasi. Jokaisella meillä on omat jaksamisen rajamme ja niitä ei tule venyttää äärirajoille. Ole sellaisten ihmisten kanssa, jotka vahvistavat positiivista minäkuvaasi. Ja sillä positiivisella minäkuvalla tarkoitetaan nyt vaikka sitä pystyvyyden kokemusta. Sitä, että sulla on hyvä olla niiden ihmisten kanssa ja niiden ihmisten edessä. Että ne ei lisää jännitystä tai tuo sulle sellaista kokemusta tai tunnetta, että mitä mä voin tehdä tai että mua jännittäisi kokeilla jotain muuta asiaa. Yhdenvertainen kohtaaminen edistää koko lähipiirin jaksamista. Eli annetaan muillekin sellainen olo, että he voi olla yhdenvertaisesti sellaisia kuin ovat muiden kanssa ja myöskin edesauttaa niitä positiivisten kokemusten tulemista heille. Sitten vähän samanlainen 4 mielenterveyden osa-alueen läpikäynti ja mitä sieltä voisi napata mukaan sinne mielen kotivaraan. Ensinnäkin meidän mieli ja mielenterveys koostuu yksilöllisistä ja perinnöllisistä tekijöistä. Tarkoitetaan geenejä, niitä asioita, johon me ei voida itse vaikuttaa, vaan ne on sisäsyntyisiä. Ne luovat esimerkiksi pohjan meidän temperamentille, reagointikyvylle, itsetunnolle ja meidän vuorovaikutustavoille. Mielen kotivaraan on hyvä laittaa tai ainakin pohtia niitä asioita, että miten voisi tulla sinuiksi niiden osatekijöiden kanssa itsessä, johon ei voi vaikuttaa. Voiko omaa temperamenttia kanavoida tietyllä tavalla? Esim. Jos huomaa tietyssä tilanteessa tulevansa helposti ärtyneeksi tai harmistuneeksi, niin onko joku oma tapa, jolla sitä omaa tunnetta voi kanavoida? Ei välttämättä lieventää, mutta että se tunne jotenkin pääsisi hyvällä tavalla esille. Sosiaalisista suhteista ja vuorovaikutuksesta mä oonkin puhunut jo jonkin verran eri yhteyksissä, mutta sitä ei meidän henkisen hyvinvoinnin ja sen resilienssin kannalta oikeastaan voi vähätellä. Sillä meillä ihmisellä on luontainen tarve
olla yhteisöllisiä ja löytää se oma sosiaalinen yhteisö. Me peilataan meidän lähellä olevista ihmisistä ja samalla me ollaan esimerkkinä toisille. Mielen kotivaraan. Jälleen pidä yhteyttä niin sitä sinun minäkuvaasi vahvistaviin ihmisiin. Jaa kokemuksia. Ne parantaa vuorovaikutusta, antaa semmoisen horisontaalin tunteen, että et ole yksin. Lisää yhteenkuuluvuuden tunnetta ja sitä luottamusta, mikä syntyy siitä, kun me tunnemme toisemme ja tiedämme, minkälaisia muut ihmiset ovat. Turvallisessa porukassa saa olla oma itsensä ja tehdä virheitä sekä yrittää uudelleen ilman suurempaa jännitystä. Ja pystyvyyden tunne voimistuu, jolloin yksilön on helpompi toimia myös paineen alla. Ja hänellä on silloin oma paikka osana yhteisöä. Ja resilienssin kehittymisen kannalta on tosi tärkeää, että ihminen saa niitä pystyvyyden kokemuksia, jotta sitten ihminen pystyy toimimaan paremmin siellä paineen alla ja tietää, miten suoriutuu erilaisista tehtävistä. Yhteiskunnalliset rakenteelliset tekijät on kolmantena mielenterveyden osatekijänä. Meidän yhteiskunta vaikuttaa normeihin, ihmisoikeuksiin, koulutukseen, työhön, toimeentuloon, osallistumismahdollisuuksiin sekä meidän koko elinympäristöömme. Siihen, missä paikassa me elämme ja minkälaisten ihmisten kanssa me tullaan toimeen. Kansalaisyhteiskunta eli järjestötoiminta kulkee julkisen sektorin rinnalla. Järjestötoiminta on kauttaaltaan tosi tärkeää, niin kuin te tiedätte, Naisten Valmiusliitosta ja me Martoista. Se luo merkityksellisyyttä ja vaikuttamismahdollisuuksia. Mielen kotivaran kannalta sitä voi ajatella, että tekee tekoja itselle tärkeiden asioiden puolesta. Uskoo siihen, että järjestössä voi saada asioita aikaan ja luottaa siihen, että siinä omassa yhteisössään voimaa, sosiaalista voimaa, sosiaalisia pääomia, mutta sitä myöskin, että ehkä maailma voi joltain osalta muuttua paremmaksi, jos järjestötoimintaa tehdään järjestössä toimivien ihmisten näköisesti. Neljäntenä on normit ja arvot. Meidän hyvinvointi, etenkin henkilön hyvinvointi, kumpuaa kulttuurisista arvoista ja uskomuksista. Ne vaikuttaa suoraan siihen, että miten me pidetään arvokkaana, tavoiteltavana ja normaalina. Ne on oikeastaan yhteiskunnalliset raamit ja meidän ympärillä olevat normit ja arvot on luomassa myös sitä ajatusta meille, että mitkä on meidän omia arvoja ja mitkä meidän teot ja tekemättä jättämiset näyttää meidän arvoja tai näyttää sitä, että mitkä asiat me hyväksytään tai mitkä on tavallisia. On tosi tärkeää pitää mielessä, että myös se tekemättä jättäminen on valinta itsessään. Se, että ei kohtaa tietynlaisia ihmisiä tai tietynlaista tai ei lähde vaikka tiettyyn tapaamiseen, sekin on jo valinta ja kertoo siitä, mitä pitää tavallisena. Mikä liittyy myös arkiseen elämään ja meidän jokapäiväisiin omiin valintoihimme ja sitten myös järjestössä toimimiseen. Ei tarvitse ajatella, että niillä omilla valinnoilla voi tehdä koko maailmaa parantavaa toimintaa. Se ei ole kovinkaan monen meidän kohdalla mahdollista, mutta kaikkia niitä pieniä muutoksia, niitä tulee tehdä ja niihin tulee pyrkiä. Mielen kotivaraan voi ajatella ja laittaa henkilökohtaista hyvinvointia, sillä se oma hyvinvointi on lähipiirin hyvinvointia. Ja se lähipiirin hyvinvointi on meille kaikille yksilöille oikeastaan kaikkein tärkeintä. Että me ollaan hyvinvoivassa yhteisössä, niin se tartuttaa tunteita. Ja mieluummin me halutaan tietenkin, että ne myönteiset ja positiiviset voimauttavat tunteet tarttuu meistä muihin ja että muut tartuttaa niitä meihin. On tärkeää, että jokainen meistä nauttii oman näköisestä elämästä. Annetaan myös samalla toisille mahdollisuus nauttia heidän näköisestään elämästä ilman
kommentoimista tai kommentoimatta. Ja tämä on sellainen asia, mitä on hyvä jokaisen meidän miettiä aina silloin tällöin, että miten ne teot tai tekemättä jättämiset tai kommentit tai se, ettei kommentoida, olipa vaikea tajutus, niin vaikuttaa siihen, että miten toiset näkee oman elämänsä ja voivat olla omia itseään. Sitten mä haluan puhua ihan hetken Marttojen yhdenvertaisuuden vuodesta, koska resilienssi on tosi läheisenä tai henkinen jaksaminen on tosi vahvasti yhteydessä yhdenvertaisuuden tunteeseen. Ja tämä vuosi on tosiaan Martoissa yhdenvertaisuuden ja kohtaamisen vuotta. Martat on tehneet yhdenvertaisuuden teesit, joita meillä on 7. Olemme kaikille avoin. Se on meidän arvoissa jo. Ja tarkoittaa siis sitä, että kaikki on tervetulleita toimintaan ja toimimaan juuri sellaisena kuin he itse ovat. Puhutaan ja viestetään selkeästi, kaikki huomioiden. On hyvä miettiä, että minkälaista suomen kieltä puhuu, käyttääkö sellaisia sanoja tai erikoissanoja, joita muut ei välttämättä ymmärrä. Silloin täytyy ainakin avata ja selventää, mistä puhuu, jotta muut voi pysyä kärryillä. Sama on hyvä huomioida, että onko tilan vaikka akustiikka sellainen, tai näin kun ollaan etäyhteyksin, että kaikki mikrofonit pelittää. Se parantaa yhdenvertaisuutta. Tai sitten jos on muuta kuin suomea puhuvia, että millä tavalla me pystytään kommunikoimaan myös sillä tavalla, että muunkieliset tuntevat olonsa hyväksi ja yhdenvertaisiksi. Kuullaan toisiamme tasapuolisesti. Tosi tärkeää on huomata se, että osat meistä on puheliaita ja osat on hiljaisempia. Millä tavalla me voidaan huomioida siinä omassa yhteisössä ja porukassa, että jokainen tulee kuulluksi ja että me annetaan kaikille tilaa. Liittyen edelliseen, huomataan kaikkien kyvyt ja jaetaan tehtäviä ja vastuita tasapuolisesti. Kuunnellaan, mitä ihmiset haluaa meidän ympärillä tehdä ja luotetaan siihen, että toisilla on kykyjä ja mahdollisuuksia niiden asioiden toteuttamiseen. Kannustetaan esteettömyyteen kaikessa toiminnassa. Me tiedetään, että ei ole ihan mahdollista, että vaikka pyörätuolilla pääsee jokaiseen tapaamiseen tai kaikkien palveluiden piiriin, mutta pyritään siihen, mikä ikinä onkaan se teidän yhteisö tai harrastustoiminta, niin ainakin pyritään siihen, että joillain kertoina olisi mahdollisuus saapua esteettömästi. Ja sitten mikä tähän liittyy toisena, on viestintä. Kerrotaan avoimesti, että miten esteettömyyskriteerit ollaan huomioitu. Se kertoo jo itsestään yhdenvertaisuudesta, että paikalle tulijan ei tarvitse jännittää sitä, että mitenköhän mä nyt pääsen vaikka sisään. Marttoihin liittyy vahvasti ruoka, yhdessä syöminen, kahvittelu, leipominen. Ja sen takia me ollaan nähty tosi tärkeäksi lisätä tänne kehorauha ja ruokarauha. Mun mielestä se on asia, jonka voisi ottaa ihan joka paikkaan omasta perheestä sitten minne tahansa lähiyhteisöjen tai yhteiskunnalliselle tasolle. Ei kommentoida yksilöiden ruokaa tai ruokailutottumuksia. Pidetään keho ja ruokarauha, koska me ei voida ikinä tietää, mitä siellä toisten valintojen taustalla onkaan. 4. ja kaiken kattavana, mitä 6 edelliseen kohtaan ei ole vielä sanottu, puututaan syrjintään, epätasa-arvoiseen kohteluun, aina kun me kohdataan sitä. Toinen tällainen konkreettinen asia, mitä me ollaan Martoissa mietitty ja edistetty ja viety myös meidän yhdistyksiin ympäri Suomea, on turvallisen tilan periaatteet. Martoissa yhdenvertaisuutta edistetään käytännön toimilla, niin kuin nuo meidän teesitkin oli aika käytännönläheiset. Sitä, että ei kommentoida tiettyjä juttuja tai muistetaan viestiä oikealla tavalla. Turvallisessa tilassa yksilöt yhteisössä voivat paremmin. Ja he voivat myös sieltä paremmin voimasta yhteisöstä, jossa on hyvät käytännöt, niin viedä esimerkkejä muihin yhteisöihin, kotiin ja muualle, josta toivottavasti ne käytännöt sitten jalkautuvat vielä eteenkin päin. Mielen kotivaraan miettimistehtävä. Mieti
ja sovi oman yhteisösi kanssa teidän turvallisen tilan periaatteista. Ja mä oikeastaan tykkään myös sellaisesta käsitteestä kuin turvallisemman tilan periaatteet. Ei voida koskaan olla varmoja siitä, että joku tila on täysin turvallinen. Niin siksi on musta hyvä myös puhua turvallisemmasta tilasta. Eli tehdään mahdolliseksi vähän turvallisempi kohtaaminen ja paikalle saapuminen. Miettikää myös siinä omassa porukassa. Voit miettiä yksin, perheessä tai jossain muussa yhteisössä, että missä ilmapiirissä juuri sinä voit kaikkein parhaiten ja miten sitä ilmapiiriä voi edesauttaa. Me ollaan Martoissa tehty meidän turvallisen tilan periaatteet, jotka kuuluvat seuraavaksi. Vältetään oletuksia. Ei mietitä, että miltä joku ihminen näyttää tai mikä on toisen uskomukset tai arvot tai uskonto. Mutta otetaan ihmiset avoimesti vastaan sellaisina kuin he ovat. Kuunnellaan, mitä heillä on sanottavana. Ei kysellä liikoja, vaan annetaan tästäkin toiselle mahdollisuus säädellä ja rajoittaa, mitä itsestään kertoo. Keskustellaan kunnioittavasti ja avoimesti. Huolehditaan siitä, että jokaisella on tilaa niin fyysisesti kuin henkisesti. Että kaikilla on sanomisen mahdollisuus. Ei hyväksytä syrjintää tai häirintää missään tapauksessa. Puututaan epäkunnioittavaan käyttäytymiseen. Pyritään puhumaan ja viestimään niin, että jokainen ymmärtää. Sitten tosi konkreettinen asia, joka varmasti meiltä monelta aina silloin tällöin ainakin unohtuu omassa työssä tai vapaa-ajalla, koska jokaisella on varmaankin sellainen kännykkä, jolla kuvia voi räpsiä, niin on tosi tärkeää kysyä valokuvissa olevilta ihmisiltä, että onhan ok, että otan kuvan, ja vielä toisena asiana kuviin liittyen. Kysyä myös sitä, että onko ok, jos julkaisen tämän kuvan. 2 kysymystä valokuvaamiseen liittyen. Ja vielä viimeisenä, kaikista tärkein, mikä meillä on opetettu jo ihan pienenä. Toimiessa väärin, otetaan siitä vastuu ja pyydetään anteeksi. Sitten tämmöiset marttamaiset käytännön teot vielä resilienssin vahvistamiseen. Vaikeiden tunteiden käsittelyssä, maadottumisessa, yhdessä toimimisessa, rutiineissa, tavallisuuden tuntuisuudessa. Siitä, että elämä olisi jotenkin vähän helpompaa tai ajatukset saisi vieritettyä muualle niistä ikävistä puolista. Niin marttamaiset tekemisen tavat voi olla aika merkittävässä roolissa tai avainasemassa. Me muistutetaan tekemään käsitöitä, jos olet käsityöihminen. Viimeisen 2 vuoden aikana olen itse aika monet villasukat kutonut. Ehkä olisin muutenkin kutonut, mutta varmasti elämäntilanne ja yhteiskunnallinen tilanne vaikutti vielä siihen sitäkin enemmän, että sukkia syntyi. Leivo, jos leipominen tuntuu hyvältä. Me tiedetään, että korona-ajan ja lockdownin aluksi suomalaiset kulutti hiivaa ja jauhoja tosi paljon tai juurileivontaa. Jos se on omalta tuntuva juttu, tee sitä yksin tai yhdessä. Sama pätee ruoanlaittoon ja ruoanlaitolla on vielä tosi merkittävät terveysvaikutukset myös noin ihan konkreettisestikin, eikä vaan tuonne henkisen hyvinvoinnin puolelle. Ja sitten hyötyliikunta, omavaraisuus ja mitä ikinä puutarhatöihin voikaan laittaa. Näitä meidän Martat sanoo, että nämä on asioita, joilla he jaksavat, ja näitä me myös eteenpäin kerrotaan hyvinä vinkkeinä. Sitten vielä ihan viimeinen mun dia ennen kysymyksiä. Marttojen slogan on hyvästä arjesta parempi maailma. Se on mun mielestä erittäin oiva ja sopii erittäin hyvin tähän teemaan. Mielen kotivaraan se voisi tarkoittaa sitä, että tehdään itselle hyviä arjen tekoja ja jaetaan niitä toisille. Otetaan toisten hyviä tekoja itse vastaan ja otetaan niistä myös oppia. Annetaan hyvien tekojen kasvaa yhteiseksi voimavaraksi omassa ja läheisten elämässä. Sitten vielä viimeisenä asiana, sieltä löytyy Marttojen somea ja meidän yhteystietoja, jos kiinnostaa katsella enemmän Marttojen toimintaa tai kysellä meistä.